Urheiluliiga! Pukki hei, kuuletko mua? Tää tuttu on aina palvellut sua. Joskus sun täytyy mut palkita, on jäänyt aina ilman lahjoja. Mä haluun sen auton uuden, suoristusraudan iPhone 6, konvehtirasia, hitosti massi, popcornkone ja Gessin kassi. Ja tuota, no, olishan ne villaskuet kans ihan mukavat. Drop the gift. Tubetontut, lähtekää mukaan, tästä ei helpolla selviä kukaan. Liukuri, reki, pulkka tai siiga, kaikki kelpataan joululiiga. Kun rahos jalka, mus väga onnen mehu, kaikki mun kypär myssyä kehu. Lasken pulkalla kuin esimies, Kukkulan kuningas, kenties. Drop the pulkka! Laske sitä mäkeä, hei, laske sitä mäkeä! Kiitos erittäin paljon kaikille tästä joulukuusta ja tästä joulukalenterista. On ollut tosi kiva lukea kaikkia kommentteja, mitä olette kommentoinut tonne alas. Ja toivottavasti me nähdään ensi vuonna uusissa kuvioissa, uusissa merkeissä. Ja mä haluaisin, että kommentoitte tonne alas, että mitä kaikkea te olette saanut joululahjaksi ja minkälainen oli joulu. Ja todella suuri kiitos kaikista verhopipareista, mitä on tullut Instagramissa ihan tuhottomasti. Mä arvostan ihan sikana kaikki ne piparit, mitä on tullut mulle, niin ne on ihan sikahienoja. Ja toivottavasti tykkäsitte meidän räpistä. Ja mulla oli tosi hauska tehdä tätä joulukalenteria, oli välillä vähän hölmöjä juttuja, mutta älkää niistä ottako itseenne. Mutta hyvää joulua kaikille ja me nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!